Kiitos Kulleen. Tämä oli assistenttini Carlos Kulleen ja minä olen Härski Jormakainen. Ja minä olen täällä teille lukemassa lukijan kirjeitä vanhoista suomalaisista seksijulkaisuista. Ensimmäisenä meillä on täällä kokoelma Naisten siniset kirjeet, josta minä luen teille lukijan kirjeen, jonka nimi on Himon riivaama. Tänään minä sanon sinulle, sulje minun häpyni, peitä tuo ammottava aukko elämästäni. 2 viikkoa tunsin läsnäolosi, vaikka ruumimme vaelsivat eri teitä. Lumene purkista sain sykähdykset. Tunsin kuinka lämmin keinosperma ruiskahti, kutitti ja painui hiljaa sisääni. Elin hiljaista elämää kaikenlaisten keinomulkkujen kanssa. En kiellä, ettenkö tuntenut humaltuneen himoa, kun tanssimme alakerran isännän syntymäpäivillä. Vaikeita on tunnustaa, että joskus vihasin sinua ja hääpäiväämme, mutta olisin voinut raiskata monta tiukkafarkkuista maleksia tuolla kaupungilla. En ole kunnolla syönytkään, olen vain ikävöinyt ja runkannut. Viime maanantaina työsin hillittömänä himon riivaamana äitisi tuoman porolenkin syvälle perseeseeni. Ihanaa. Tänään minä sanon sinulle, nuole minun reikäni kuivaksi, sillä en jaksa enää kulkea märät housuissa. Tautini on kuin krooninen nuha. Sydämeni hakkaa, klitoristani kutittaa jokainen askel, kuten nielua kurkukivussa. Punainen syylä haaroissani kasvaa kasvamistaan, verta tuskin riittää muualle. Kasvoni ovat hikiset, työnnän lumene annosta, hankaan, kohta huudan, sillä tuskani ovat kovat. Tule auttamaan, mies. Tulkaa jonossa kaikki maailman isomulkkuiset. Pankaa minut maan pinnalle. Sinä olet totuttanut minut munalle 25 senttiä. Olen silti uskollinen tuskassakin. Risto pyysi minua kaljalle, mutta sanoin, että minulla on muita kiireitä. Totuuden nimessä en uskaltanut tarjoutua syöttiin, sillä olen nähnyt hänen ympärileikatun ison kyrvän. Kävimmehän viime kesänä saunassakin yhdessä. Muistatko, kun sanoin sinulle, että älä tuo enää tuommoisia retkuja koskaan meille, vaikka ajatuksessani näin hänen arpisista kasvoista ja siniseksi runkatusta kullistaan naisen puutteen tuskan. Haluan tehdä sinut onnelliseksi, olenhan vaimosi. Soitit toimistoon, etten tule huomenna töihin. Sanoin, että minulla on kovia kipuja alavatsassa. Enhän valehdellut paljonkaan, sillä sinähän sanoit tulevasi maanantaina ja minun täytyy olla vastassa armastani. Aamulla heti herättyäni käyn suihkussa, jotta olisin puhdas karhean kielesi hyväilylle. Poistin karvatkin vitustani vaihtelun vuoksi. Toivottavasti sirkku ei tullut mustasukkaiseksi, sillä ajassani partaa Remingtonillasi huusi tyttö koko ajan. Isi, isi, isi. Meillä naisilla kun on noita yliastimuksia jo kehdosta saakka. Vanhemmiten naistimuksenne tosin heilattelevat äärimmäisyydestä toiseen. Siten monet hienot hetket jäävät kokemattomina mielikuvituksen viidakkoon. Tuskinpa osasin kertoakaan kaikkia tuntemuksiani edes sinulle, isi. Haluan vain antaa osan itsestäni ainoalle rakkaalleni, kun vihdoin tulet viereeni. Yksinäisinä hetkinä omistaudun taas syvälliselle itsetutkiskelulle ja useimmiten olen läpeeni tyytyväinen. Nimimerkiltä minun on sinua ikävä, rakas. Tämä kirje on ollut naiselta, joka saattaa olla tänä päivänä sinun isoäitisi. Mieti sitä seuraava kerran, kun halaat mummoasi.